Ja oikein paljon tervetuloa takaisin Castle Crashers. Come on, damn it. Se oli sille good luck his. Joo, sepä se. Oh my god, mutta sä oot niin nopea. Mitä? Sä oot niin nopea. Nopia, mä yritän sitä. Joo, mun piti tulla takaisin päin. Sä lähet, jahas, me asetetaan linjaa tähän. Ah shit, tää jatkaa back. Se on siisti hame. He's back. He's siisti hame. Let's kill him again. Joo. Ai? Vau, wow, mä teen mut aika hyvin lämää tähän jätkään. Sä oot niin boss killeri, niinku. Wow! Mis mä oon tuolla, okei. Mis mä oon tuolla? Ha! Sitä ei voi lyödä, älä koske siihen. Mä jäin tonne alle. Joo. Pitää juosta karkuun tota. Tässä on jonkun tällainen iso sukka. No muistat sä se... laava... dragoni. Joo, niin se on se sukka. Joo, tossa no, se on se... tossa. Niin on. Kato joo, se on se Skellingtoni siinä. Siinä se on. Wow, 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 wow. Ai se hakkaa sua, hyvä. Joo, kato. Aha. Ei. Joudutaan vielä kerran juoksemaan tätä. Kertaalleen. Wow. Vittu tuli nopealla. Kriipi. Suuttuu. Sitten tossa toi tommonen creepy musa vielä. Niin. Wow! Mitäs sä et enää juokse mun peräs, perkele? Jos sä niinku lopettais. Mene takas, no. Mene takas sinne, kiitos. Noni, noni, noni. And you're... Sä oot kuollut. Ha-ha! Aa, se tuli varmaan tuonne tulee tuolta aasen päälle. Tippu ei tuu. Kato, nyt se on rips. Ja sekin on rips. Jep. Ota sä vasemmalta oikein. Let's do it! As always. As always. Blablabla. Mä jäin kiinni arkkuun. Ota säkin Oskari. Mä otan Oskarin kiitos kanssa. Puhetta. Kiitos Muhammed Dalille. Erittäin hieno nyrkkeilijä. Olikin lupa. Kiitokset myös tolle mun vasemman jalan sukalle. Hyvin. Tosi mukavaa, että oot pysynyt mukana kaikki nämä vuodet. Hyvin on lämmittänyt. Hei, hei, hei. Hui, hui, hui. Ääni räjähtää. Kaksi enää jäljellä. Two to go. 2-1-2. Oh my god, täällä on niin paljon kuolleita. Kaikki meidän, kaikki ketä me ollaan tapettua täällä. Me ollaan, siis onko tää oikeesti sellainen niinku Metal Gear Solid -skenaari, jos et tapa ketään tässä pelissä, okei se ei oo mahdollista. Tää niin. Huone olisi tyhjä. Niin. Ah niin, mä voin tehdä näin. Hei, mä sain levelin. Nice. Ah, mut taas tästä. Tää on muuten nihkeä. On. Nihkeä. Jumalauta, toi ninja on tuolla jossain ulkoruudussa ja hyppii sieltä mun niskaan. Niinku ninja. Niin, niinku ninja. Just like a ninja. Ei, uu sirkkelit meni onneksi ohi. Just like a ninja. Voisko toi heppu tulla alas, niin me voidaan lyödä sitä. Se olisi kyllä niinku ihan kiva. Hei! Jätkä huito on tyhjää siinä. Joo, mä en niinku löydä itteni täältä oikein sillä niinku... No, ei varmaan kukaan muukaan. Varsinkaan kun mä teen näin. Nee. Hei, Eevo. Iso Eevokki. Iso Eevokki. Joo. Sitten täällä on näitä... Miks vittu tuo ravat? Ihan oikeesti. Mikä? Eikö tuo yks... Sai mut mukaan otteeseen niinku koko ajan. Joo, no isot joku sellasia. Pam, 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 missä bam, mä oon? Bam. Mä en tiedä. Täällä, okei. Okay. Tän saattaa punainen ja ainakin erotu täältä silleen hirveen hyvin. Varsinkin tosiaan kun liekkimeri on tuossa päällä, niin... No mä erotun sen takia, että mä oon täällä nurkassa. Kukaan ei pääse kiusaamaan täällä. Don't... tease me. Tämmönen... Don't tease me, bro. No. Tulee kahtoa kohta alas. Tuut sä alas pian. Mit se tuli alas? Kun tilauks, aha. Saanko mä... Aha. Se on sun heini sitten. Ai jaa, okei, paineet. Mä en tee damagea siihen yhtään. Au! Siis se ei... Mhm. Au. Mitä noin kädet on? Au, mä tein siihen damagea. Nice. Ehkä se oli vaan nää... silloin, kun sillä oli se joku säde sen yllä tuo, niin onko se sillä joku... En mä tiedä. Tehköhän mä tällä?
Nyt mä teen. Lämää. Mä hypin sen päälle. Joo, huomaa. Puff, puff. Mulla alkaa loppua. Mä tämän pommin tohon. Au! Älä nyt jätä niitä pommeisia, vaan tuu auttaa mua. Saatana. Kops, kops. Au! Kaaan! Kops, kops, kops. Pysy nyt täällä, minä olen se mies, kuka miekkailee sinun kanssa. Älä välitä sitä tulimiehestä nyt ollenkaan. Älä välitä siitä tyypistä, joka tekee sun lämää koko niin, ajan. Niin, vaan keskity muuhun. Au! Tää lähettää ton hito pääkallominionit perään. Siis miten musta tuntuu niinku, että... Vaihan noin potionit pois. Siis vittu, onko mä niinku... Okei, ehdotaan. Au. Tuu nyt tänne sieltä. Siis vittu, kun tohon ei voi tuota hyppyliikettä tehdä. Joo, ei. Toi ei oikein tykkää siitä. Mä oon vähän niinku hyödytön. No en mä nyt tiedä. Au, wow. Miten sä päädyit sinne yhtäkkiä? Au. Mä lautas on kans. Heittelen sua. Kiitos. Eat fire. Kyllä se koht kuolee. Joo. Au. Perse. Kuole! Yks. Kaks, yks. Ai. Ai, nyt se kuoli. Jaa, se on kuollut. It's gone. Yeah! Hei, se tiputti. Minkä se tiputti? Tuo näyttää hyvältä, kivalta. 27 defense, no ei se niin. Paljon tää on? 27, mä otan tää. Joo, joo. Tää on hyvä mulle. Se on kyllä, defense. Joo. Ja oliks se ne magicki? Joo. Joo, no niin. Toimii. Mutta ei oo miinus agilityy. Hurra. Mulla on noi helat aika. Ba. Come on, tuhoudus. Yes! Onks se joku final door? Da. Oh. Oh my god. Oh my god. Dun. Kaikki kuninkaan vosut on täällä. Ja kohti ääretöntä ja sen yli. Tididi. Mulla on vähän semmonen tunne, että on finale. Siis joo. Vittu, kun mä en muista yhtään. Juokse ympäriinsä. Run, you fools! Näit pitää hakkaa, jotka kun ne osuu maahan. Okei, sitten lähtee muualle ja sitten just... pyörii. Joo. Ai. Vielä tulee yksi. Come on. Ai, josko sit jo yksi vai? Ei näköjään. Au. Saaks nyt muuten lyötyä, kun on... Ei, tai sit mä menin ohi taas vai itteeks niinku. Varmaan niin. Se nyt osu. Come on, kohta jo ainakin yksi. Okei, okay. Rupas pyörimään ne. Pyörii. Yksi hajos. Yksi tuhos. Hei, no, intensiivinen hetki, ei pysty kielioppia silloin niinku... Toinen tuhos! Kolmas tuhos. Ne on tuhos. Usokset tuhos, eikö tuo etsis? Usosit. Usoot. Usoset. Vittu. Haija! Mä väistään nyt! Miksi sä nyt hyppäs tolleen niinku? Mä en ollut niin nopeasti. Jee. Se oli siinä. Joo. Oh fuck. No, this guy. Mä en muista yhtään, että miten tää meni. Pam. Katsotaan. Oho, sä etsä sitten niinku... Onks se, että sinisellä on mana? Tai maagi? Magicki? Sit kun se on punainen, sikko niin melee. Joo, melee. Maan. Oho! Ei. Au! Come on. Varmaan nyt blokkaa niinku väärään suuntaan. Sit se pitää tosiaan just kattoo vaan, että...
ei vahingossakaan lyö sitä... Nyt se on. Vittu, mä tein itteeni damakeen oikein huolella jo. Niin just silloin, se reflektaa silleen. Joo. Noniin. Au! Maa. Nyt se ota sininen, yes! Now you die. Mä katsotaan mun väärään suuntaan, eihän tää. Hyvä. Yes! GG! Hetkinen. Oo, pakko okei. Wow! Se niinku... Haluutsä lyödä sitä? Joo, mä voin koittaa. Mä en oikein saa... No, nuolella vaan. Nuolta naamaan. Huo! Oletko mä pääsen sen kyytiin? Tee näin. Ei tee mitään. Hitto. Hop! Tule alas sieltä. Ei jee! Ei jee! Niinku... Täällä vittu tapahtuu niin paljon, että... Nani. Se on ihan just kuollut. Yks myötin! Yes! Se on... Aa, se on siinä! Haluatko tehdä kunniat? Okei. Okay. Oh, the spider! Oh, damn! Oh, god. Not these guys again! Ah, niin tohon ei varmaan toi vitu magic teho. I'm useless! Yay! Come on, se leveli. Ei, se leveli. Good job. Ainakin max tai HP täyteen, niin se on ainakin... Au. Joo, on. Vittu, tää on ilkeän näköinen puma. Tää on tosi. Toi vitu ääni. Joo, siis just tällainen vitu oksettava kauhuhämähäkki ääni. Joo. Hyi helvetti. En nauti. En. Minä en nauti tästä. Meidän pitäis saada toi pomo oikeesti tapettua. Tuntuu niinku... Näki. Au! Mitä nyt päähän tekee elämää? Vittu au. Sun käpäläs kanssa, älä pas... Vittu, mä oon jumis täällä! Come on! Noni. Ei. Ai. Mä en edes tiedä, missä mä menen. Hop! Noni. Meillä on saatu vittu mitään elämää tohon vielä. Ei, kun siis tuntuu, että mä niinku... Okei. Yks damage edännyt käteessä. Se on leikkari aika vähän. Ai jaa, en huomannutkaan. Kiitos tästä informaatiosta. Miksen mä osun tuohon? Mihin vittu tää pitää niinku mukaan osua? Tohon siis... Siis tohon... Sen torsoon niinku. Joo. Mut kun mä vittu mä en ton varjon kohdalle ja niinku hyppään ja rupeen hakkaan kolmio, niin... Okei, nyt se tekee tonne on turha mennä. Aja, okei. Ei vittu, tää on kyllä. No, mä oon täällä. Mäkin haluan tulla. Ei, kun minä otan tuon iskun tosta. Mä käytän tota A-hyppyä. Et mä käytän taikaa ja hyppää. Ja mä pääsen korkeammalle. Au. Vittu. Come on! Saatana. Au. Saatana. Come on! Ei ku mä en saa... Haluisin vaan jäädä tonne... Ei ku nyt sit taas just niinku päässä sisse veti niinku joku... Häh? Nää vitun pikkukaverit on niin nihkeet tässä. Mä koitan vähän niinku ehkä noita pikkukavereita. Se kyllä paskoo niitä lisää koko ajan, mut niinku... Räpytä niinku elämä ois kyseessä. Se on. Täällä mä oon. Ei perse, just niin kun mäkin olisin pääsemässä, niin sit se tekee ton kombojutuja. Kohta taas synnyttää yhä tommosen ison jäpä. Ja nyt mä oon täällä! Ei fuck! Nice! No niin, kuole! Sä oot ihan just kuollut. Ja viimeiset osumat! Finish him! Saatana! Finish him! Oh! Huh! Oh, come on! No ei hätää. Tää nyt ei ollut... Vanha pallo. Vanha kunnon pallo. Mitä vitus mä sain? Noni. Tos vaan viereen ja... Lyö. Kyllä se ehkä jossain vaiheessa tippuu alas sieltä. Tipuu.
Come on, pallomies. Onks tää se pallokala? Tää on se pallokala. Come on! Me ei ois oikeesti pitänyt laittaa varmaan siihen... Oh! Tan, tan. Oh no! Kaveri saa miekan. Akse sai Ybersoodin. Okei. Wow. Niin. Saatana. Wow! He got some moves! Like Jagger. Oh damn. Mm. Se pitäis saada jotenkin, että se agroo sut, niin se pysyis paikoillaan. Au, oh, wow. On niinku... Au! Please. Au! Voit sä niinku... 2, 3, 4. Miten vittu mä mukaan niinku otin tos damakee? En mä tiedä. Wow! Väistöliikkeitä. Ei ku... Vittu! No! On silleen niinku semi turhauttava kusipää homo. On tää ehkä hieman. Tän. Siis, sä oot niinku... Mä en saa mitään niinku... Noin, nyt mä sain parit osumat. Come on. Ei pääse niinku iholle ton silleen... Nyt, ei. Kun minä, just minä räjä. Au. Voit sä niinku pysyä maassa? Ei se halu. Ihan oikeesti, vittu munasuuhun nyt oikeesti. Munasuuhun. Jäi! Se on kuollut. Saatana! Missä se? Onko mennä lyömään sitä vielä? En vissiin, vittu. En näköjään. Mennäkö mä siihen? Jäi! Oh, mä sain naisen syliin! Et oo tosi. Kyllä. You son of a bitch. The final lady. Se on se paras lady, se viimeinen lady. Tan. Se oli siinä. Kädet ilmaa ja... Sulla on siisti miekka kuitenkin. Mulla on siisti miekka. Dan Paladin. Vittu, siinä on äijän nimi. On kyllä, täältä se on Dan Paladin. On silleen niin kuin, että... Sitten käydään läpi kaikki paikat, missä me ollaan murhattu ihmisiä enemmän. Semmoinen ei niinku edes satoja, vaan niinku tuhansia määriä. Oh my god. Vanha kunnon pillunaamakin on sanonut. Oikein kunnolla selkää sieltä. Saatana. Emil Altenbachan. Mä muistan tää aavinko, toi oli aika ikävä. Ei enää ikinä aavikolla. Ei enää ikinä aavikolla. Saatana vietä. Piercing laser. Voi niitä hyviä aikoja, kun me murhattiin kaikki. Muistaaks tuolla niitä alieneitäkin, joilla granaatti? Niin. Oli se kyllä niinku... Vanhaa hyvää aikaa. Silloin back in the days. Niin. Kun alieneilla oli granaatit. Piraattininjat. Muista, kun oltiin siinä vaiheessa, että vasta päästiin niinku tuon meren yli? En. Sitten on jo niin pitkä aika. Siitä on niin pitkä aika. Ei voi muistaa. Siellä on näitä evokkeja. Ne kuuluukin tappaa, koska evokit on pahoja. Niin. Se on vielä hengissä. Tapas se. Se itse. Mitä vittua? Tyhjä katso. Niin. Yksi itkee tuolla kuolleita tovereita ja me lennetään ylis. Ohi siitä. Katsotaan tää Totoro. Totoro on täällä. Muutamat nuolet saanut. Miten menee? Miten meni noin niin omasta mielestä? Vähän sellainen heikko happi ehkä, mutta... Onko tuo nainen kuollut? Se ei ole liikkunut yhtään. Se ei niinku liiku mitään. Siis se hiukset ei liiku, että se on niinku niin kuollut. Joo. Special thanks. Team Newgrounds oli siellä. Meitä olisi tullut kans niin kiittää. Onhan täällä. Niinku... Eiköhän se kohtu siellä lue, että pelimurusat. Kyllä. Pelimurusut. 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 Special thanks to pelimurusut. God damn it. Sellainen, you had one job. One job. Pitää luoda uusi kanava sitten ennen kuin ruveta tekemään sinne. Ryan Yoon, hyvä tyyppi Tuomaan kanssa. Siellä oli joku Blair. Blair. Piste Tiff on kans kova teikki. Joo, se on vähän niinku piste Giffi, mutta...
Vähän erilainen. Pikkasen. Mega 64. Mä tunnistan ton nimen. Mä en. Et vai? En. Se on se kanava. Onko? Tekee jotain ihan ihmeellisiä. Okei. Okay. Newgrounds Community. Mä kattelin silloin aikoinaan Newgroundsia tosi paljon, ennen YouTubea. Katsotaan, meillä on bileet. Jei, meillä on bileet. Ooo, oh, tsiikana mun shufflet. Jahas. Onko niinku final battle? Final battle. En mun pitää laittaa pohjaan ottaa. Okei. Okay. Now you die. Okei. Okay. Au. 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 Ah. Oh god, the bombs. The bombs. Jumalauta. Oh god, the sandwiches. Ai. Ai. Ah. Get your ass over here. Au. Täs mä. Au. Mitä vittu? Toi ampuu mua. Se on mun puolella. Jumalaut, mikä paskiainen. Ketsio, mä jäin jumiin tänne onnekin. Oh oh. Mä, ehkä mä odottelen tänne sun. Ai, au. Hela, hela. Come on. Onks sun muuten yhtään pottu? Oh, kyllä mulla pitäis olla. On. Sulla on kolme pottu. Come on. En mä voi hävitä. En mä voi hävitä. I cannot lose! The final bitch! I will not lose! Toi... Miks toi kissa lentää tuolla? Joo, siis se on... Sekä seuraa. Se on, se, on se lepakon perässä. Mä en oo tää. Minä se meni. Saat. Toivottavasti... Helvetti, kun mä en käynyt suihkusaamalla. Se on täällä. Täällä siis joku pölyää täällä takana kyllä. Jumalauta! It was you! It was you all along. Au. Tää on ihan huijasta, kun sä oot niin paljon parempi kuin minä. Ahaha. Nyt tuli kyllä niinku... Ei, miksi minä lennän? Come on perseestä. Mä heittelen sua kuin vanhaan säkkiin. Märkä rätti lentää. Sinne meni mies. Osumaa. Osumaa osuman jälkeen. Au, au, au. Ohi kaikki. Evasive maneuvers. Huikee dodge tuli kyllä sieltä. Ja sieltä mä heitän sut menemään vielä. Aha. Hörpätään pottu. Varmuuden vuoksi. Varmuuden vuoksi vai? Eikö ota rahaa? Huidataan vaan ilman. Mä löysin rahaa. Oo, oh, kolikot viet vielä. Niin kun... Meinaat vielä naisen ja sit vielä kolikot. Totta kai. Parley. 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 Melkein täytyy hyväksyä, koska... Aa, jaakataan se ekutit, mut silleen niinku... Mihin tuo osu tuo mun salama? Se niinku... Okei, okay, sä voitat. Mitä jos me... Atana. Kuolotat? Haa. Se ei käytä näköjään automaattisesti. Mä voitin! Onneks olkoon! Sä voitit. Tuuppa tänne, ane. Enjoy it. Okei. Ei se ollutkaan väärä nainen. Tuo. Oh god. Väärä nainen. Voinko mä ottaa, siis... Hello? Tyhjä arpa. Joo. Onneksi olkoon voitosta. Luonne ratkaisee. Ulkonäkö ei ole se juttu. Se on ai helvetti. Mahtava nainen. Huhhuh. Sellainen. Aivan loistava. Hei, sä sait... Mä sais keli. Pääkollamiehen. Nice. Jahas, viimeiset pointsit. Viimeiset pointsit vielä sitten. Mä laitoin yhden strengthiinkin. Mä pistän yhden strengthiin. Noniin.
Joo, pelastettiin maailma. Tai en mä tiedä. Mä veikkaan, että me murhattiin koko maailma, että me saatiin pari prinsessaa takaisin. Täytyy sanoa, että sä kyllä sait ne paremmat. Jep. Mut. Mä oon täysin samaa mieltä sunkaan. Can't argue with that. Ensi kerralla tiimijunassa. Lisää pellejä. Herranjestas.